Hyvää iltaa, hyvä yleisö. Mun nimi on Minna palander ja toinen esittäjä Iina Liukkonen sitten vielä jatkaa tätä samaa teemaa. Meidän aiheena on oikeudenkäyntien kieli, Old Bailey, oikeusistuimessa, joka on lontolainen oikeus, ja puhutaan erityisesti 1700-1900-lukujen Kielenkäytöstä aikaisempiin esityksiin verrattuna niin tämä aineisto on ikään kuin puhuttua kieltä, koska näissä teksteissä raportoidaan sitä, mitä kukin sanoi siellä oikeudessa, Että sitten tietysti voi herätä kysymys, että no kuinka totta se nyt on, että toi sano noin, koska jokuhan ne on kirjoittanut ää, muistiin. Mutta kyllä me niinku aika tavalla luotetaan siihen, että ei se, ei se ihan niinku, mitä sattuu sinne ole kirjaillut. Ja tota, ää, Tämä meidän käyttämä aineisto on nyt myös sillä tavalla vähän erilainen näihin aiemmin esiteltyihin verrattuna, että me ei olla itse tätä koottu, vaan hyödynnetään kansainvälisen tiedeyhteisön työtä ja äh, käytetään tavallaan valmista materiaalia. Ja tämä tämä tota, aineisto on alunperin perin historioitsijoiden kokoama, eli myös sillä tavalla äm, aineistosta voi eri tieteenalojen edustajat kysellä erilaisia kysymyksiä. Ja tämä tämä tota, historioitsijoiden kokoama Old Bailey Online-aineisto löytyy ihan verkosta. Jos googletatte Old Bailey Online, niin pääsette itse katselemaan, minkä näköisiä ne oikeuden käyntien asiakirjat olivat mitä sieltä on, on raportoitu. No, me ei kuitenkaan olla kielentutkijoina käytetty ihan, ihan, pelkästään tätä käyttöliittymää, koska tämä ei palvele meitä parhaalla mahdollisella tavalla. Että tämä, tämä näissä aina on. Kielentutkijat haluaa aina jotakin kummallista, ihan, ihan muuta kuin muiden alojen tutkijat. Ja me ollaankin sitten käytetty tällaista käyttöliittymää, jonka on tehnyt Gissenin yliopiston Kielentutkijat. Ja tota, tässä tulee tavallaan esiin näitä asioita, mitä aiemmissakin esityksissä olette kuulleet. Että että kielentutkija tai ainakin semmoinen kielentutkija, mitä, mitä me nyt edustetaan, että, että tämmöinen sosiolingvistisesti orientoitunut, niin haluaa etsiä kielipiirteitä tietyillä ehdoilla, että esimerkiksi kaikki naisten käyttämät tämmöiset sanat ja miesten käyttämät tuommoiset, tai tässä käyttöliittymässä voi hakea näillä oikeussalin rooleilla. Siellä on tuomareita, siellä on asianajajia, siellä on syytettyjä ketä siellä vielä on, todistajia, uhreja. Näitä eri, eri rooleja sieltä voi hakea. Ja no oikeastaan ne meidän peruskysymykset, tutkimuskysymykset, on sen, sen kaltaisia, että, että okei, oikeussalissa on näitä erilaisia rooleja, että miten ne niin kuin kielellisesti toimii, että mitä se, mitä se syytetty sanoo. Ja ja millä tavalla tota, ehkä todistaja toimii, ja mitä, mitä sanoo tuomari. Että mi, mitä, mitä se puhe on, mitä he tuottaa? Ja sitten sellainen toinen, toinen keskeinen tutkimuskysymys liittyy siihen, että no hetkinen, meillä on tässä ajallinen jatkumo. Eli oikeuslaitos muuttuu tuona aikana, ja se mitä siellä oikeussalissa voi tapahtua tai tai miten sinne oikeussaliin päädytään, tai mitä siitä seuraa, jos sut tuomitaan, niin se muuttuu tuona aikana. Esimerkiksi yksi keskeinen äh, muutos 1700-luvulta 1800-luvulle on sen sorttinen, että et 1700-luvulla vielä piti todistaa se, että olet syytön. Että tavallaan niin kun lähtökohtaisesti olit syyllinen ja sitten sun piti todistaa, että olet syytön. Ja tota, 1700-luvulla, niin myöskään se, että sulla oli asian ja ei ollut vielä ihan vakiintunut käytäntö. Eli, eli vaikuttaisiko tällaiset jollakin tavalla siihen, mitä, mitä vaikka se syytetty siellä sitten sanoo? No 1800-luvulla sitten, jos se oikeuskäytäntö on, en mä tiedä voiko sanoa modernia, mutta paljon, paljon modernimpaa, että sitten jo tavallaan, piti, että oli lähtökohtaisesti syytön ja piti todistaa, syylliseksi ja myös asianajaja, syytetyn asianajaja oli siellä jo ihan, ihan niin kuin semmoinen normaali asia. Tällaiset kysymykset on niitä, jotka meitä, meitä kiinnostaa, se kielen käytön yhteys siihen sosiaaliseen todellisuuteen, ympäröivään maailmaan. Ja tota, äh, tällä dialla, sikäli kun jotakin näette, niin näette sen, että millä tavalla tämä käyttöliittymä tuottaa tätä tietoa. Eli nyt mä olen tässä esimerkiksi hakenut syytettyjen puheenvuoroista tämmöistä I'm innocent-fraasia, ja sitten se tuottaa niitä aika ison määrän, että, että tämä on yksi sellainen fraasi, millä, millä, syytetty voi voi asemoida itseään sanoa, että I'm innocent as a baby unborn. Tämä, tällaista löytyy, löytyy enemmänkin. Äh, et ihan, ihan tyypillisiä siis eroja löytyy, eli, eli jos ajattelee roolien kieltä. Äh, syytettyjen kielenkäyttö usein oli aika semmoista niin kuin varmuutta painostavaa, että tiedän, että näin, näin oli tyyppistä. Toisaalta sitten, sitten tota, ä, todistajien ä, lausunnoissa korostuu ymmärrettävästi sen tyyppiset sanomiset että näin jotakin tai kuulin jotakin eli, koska he kertovat siitä että mitä, mitä siellä ä, siellä tapahtui. Nyt mä annan puheenvuoron Iinalle ja näette kohta myös ihan enemmänkin tekstiesimerkkejä ja muita, muita esimerkkejä näistä näistä teemoista. No niin, tähän on hyvä jatkaa. Olen syytön. Ja sitten se todellisuus, että tämä on yksi näiden meidän aineiston hyvä puoli, tämä metadata, mitä me saadaan näiden syytettyjen tuomitsemisista. Ja kuten tässä näkyy, niin kyllä aika syyllisenä pidettiin, että tämä oli tämä sosiaalinen lähtökohta aikanaan. Että jos nyt olet oikeushallin päätynyt, niin kyllähän siinä nyt jotain on täytynyt mokata, että sinne asti mennään. Se oli hyvin pitkällinen prosessi ja hyvin paljon todennäköisempää on, että kaikki pienemmät rikkeet sitten varmaan ihan suoralla fyysisellä kansanoikeudella oikeudella ratkottiin, koska nämä meidän aineiston syytetyt, nämä on enimmäkseen normaalia kansalaisia, alaluokkaisia kansalaisia. Niinpä heidän rikoksensa on hyvin usein omaisuusrikoksia, näpistyksiä, tämän tyylisiä. Mutta tässä meidän metadatassa hyvin mielenkiintoinen havainto on tämä, että ne naiset on vähän vähemmän syylliseksi ainakin tuomittuja, että miehiä ainakin tuomittiin hyvin paljon enemmän. Ja tässä sitten että sinänsä kieleen liittymättömiä asioita, mutta pitää pitää mielessä hyvin erityyppiset rikokset, että miehillä oli henkirikoksia hyvin paljon enemmän ja hyvin paljon vakavampia rikoksia. Ja sitten oli vielä 1800-luvulle asti melkein tämmöinen lainkohta, jolla nainen voitiin vapauttaa syyllisyydestä, mikäli hän oli osana rikokseen, jonka hänen aviomiehensä teki, koska naista ei nähty kokonaisvaltaisena toimijana. Ja nämä on tämmöisiä metadatahavaintoja, havaintoja jotka sitten myöskin vähän meidän aineistossa, kielellisessä aineistossa näkyy. Että naiset he saattavat puhua vähemmän, heitä on vähemmän. Ja sitten tämä vuosisatainen ero, että 1700-luvulla, jossa joutuu sitä omaa syyttömyyttään vakuuttelemaan paljon enemmän, niin siellä myöskin sitten puhutaan pidempään. Mutta missään nimessä nämä meidän syytetyt eivät hirvittävän paljon päässeet puhumaan, että Old Bailey oli vähän pahamainen, että vahimmillaan tai parhaimmillaan katsantokannasta riippuen he pääsivät tämmöiseen kahdeksan ja puolen minuutin oikeuskeissi vauhtiin, että siinä ei hirvittävästi kerenny. Mutta sitten onneksi tulee 1800-luku ja tässä niin kun aletaan sitten jo kaikkia kohtelemaan ihan omavaltaisina toimijoina. Kaikki on enemmän tai vähemmän syyllisiä. Ja tämä löytyy sitten siitä lakimuutoksesta, että 1700-luvulla ainoa vaihtoehto näistä rikoksista oli oikeastaan tuomita kuolemaan. Ja tämä ei ole asia, jota ihmiset historiassakaan olisi halunneet erityisen paljon tehdä, niin tämä valamiehistö, joka siellä on, niin saattoi sitten lieventää rikoksen tyyppiä esimerkiksi arvioimalla ryöstettyjä tavaroiden arvoa hyvin paljon alemmaksi. Ja sieltä on ihan hauskoja anekdoottejakin kun tuomari huomauttaa, että se on kiva, että kultakellojakin kolmella pensellä nykyään jostain saa. tämmöistä näin. Joo, Mutta sitten jos palataan taas tähän meidän kielelliseen todellisuuteen, että kuka puhuu ja mistä puhutaan. No ei se syytetty hirvittävän paljon siellä oikeasti sitten määrällisesti puhu, että se on oikeastaan syyttäjä, joka hyvin pitkään oli sama kuin uhri, hän joutui ajamaan omaa asiaansa ja hänen todistajansa. Mutta siellä sitten yleensä aina lopusta löytyy nämä syytetyn puolustuspuheenvuorot ja kuten tästä kuvasta niin kuin näkee, niin tämä on hyvin kertova genre, että täällä on Kuka sanoi, kuka näki, missä sitten niin kuin sitä materiaalista todellisuutta, että mitä varastettiin, varastettiinko rahaa, varastettiinko hattuja. Ja sillä lailla sitten yritettiin saada ikään kuin esille se oikea totuus sieltä erilaisten väitösten takaa. Tässä tämmöinen hieno tyyppiesimerkki 1700-luvulta, jolloin Kyllä, ihmiset niin kuin puhuivat enemmän, mutta heidän asenteensa yleensä syytettyjen asenne oli, että he kieltävät syyllisyytensä täydellisesti. Ja sitten jos sitä syyllisyyttä nyt ei ihan täydellisesti pystynyt kieltämään, niin sitten yritettiin tämmöisillä keinoilla jotenkin nyt vähän lieventää. Että tämä varmasti Helsingin käräjoikeudellakin hyvin tuttu. Että, no, en nyt muista, teinkö, mutta jos tein, niin olin kyllä niin kovassa humalassa, että ei, ei minua nyt tästä voi kuolemaan tuomita. Että tämmöinen oli. Ja tästä samasta käyttöliittymästä näkee, että kyllä siellä sitä. Viina viinapirua on useamminkin tekstissä ollut. Se on siinä mielessä vähän mielenkiintoinen strategia tosin, koska sitten historialliset lähteet kovin väittävät, että tämä olisi ollut ehkä koventamisperuste ennemminkin kuin mikään lieventämisperuste. Mutta näin he kuitenkin väittivät. Tässä meillä on ehkä vähän epätyypillinen esimerkki. Tyypillinen siinä mielessä, että hän puhui hyvin paljon tämän oikeudenkäynnin aikana, mutta naisena hyvin voimakkaasti omaa asiaansa ajava, hyvin karkea kielinen siitä, ja tuomari joutui huomauttamaan, että eihän nyt oikeussalissa saa kiroilla, että jouduivat siirtämään sen muistaakseni vielä ihan seuraavaan oikeudenkäyntiin asti, että saivat sitten lopulta tuomion. Mutta tämä, häntä siis syytettiin taskuvarkaudesta. ja Tämä oikeudenkäynti avautuu sillä, että todistajana eräs Madame, joka kertoi hostellia pitävänsä, hän aloitti sanomalla, että minulla on hostelli. Ja jo siinä hetkessä tämän nainen sieltä sitten heti, että ei, sinulla on huoratalo. Hyvin voimakkaasti ajoi asiansa. Ja aina sitten, jos uusi todistaja tuli, niin sitten hän sieltä huuteli, että on valehtelee. Ja oi taas tulee uusi todistaja. Ja mitäkö hän tässäkin saataisiin kuulla? Ja hän sitten käytti puolustuksessa tämmöistä, että, että joo, minä saatan olla prostituoitu, mutta ei se minusta vielä varasta tee tämmöisiä hyvin suorastaan elämänmakuisia esimerkkejä. Mutta tässä sitten näkee sitä aikansa käytännöntä todella, että tämä oli tavallaan lukuuttamatta karkeuttaan ehkäpä se ideaali syytetty, koska hän ajoi asiansa hyvin voimakkaasti. Hän kommentoi koko ajan, mikä oli se ajatus, että näin sen kuuluisi tehdä. 1800-luvulla oikeuskäyntäteet muuttuu, fyysiset todisteet tulevat paljon suuremmaksi osaksi koko oikeusprosessia, minkä lisäksi ehkä tämmöinen tietynlainen säätyyhteiskunta näkyy myöskin, myöskin siinä, mutta tärkein ehkä oikeustekninen muutos on se, että enää ei kaikesta tuomita kuolemaan. Vankeinhoitolaitos aletaan ajamaan 1800-luvun alussa, osin koska hirveästi vankeja, osin koska ilkeämieliset amerikkalaiset menivät itsenäistymään ja ei enää voinut koloniaan lähettää sitten näitä ihmisiä. Mutta tämän takia, että kun ei enää ollut pelkkää kuolemantuomiota, niin ensinnäkin sitten, että voitiin, kaikki uskaisevat tuomita syylliseksi kovemmin, mutta sitten toisaalta voitiin vähän niin kuin käydä kauppaa sillä syytekohdalla. Että joo, saatoin varastaa tämän, mutta en varastanut sitä hevosta siihen päälle tämmöistä näin, että sitten meillä alkaa kieliaineistossa esiintymään tämä sana guilty, joka aikaisemmin oli käytännössä katsoen aina, I'm not guilty, minä en ole syyllinen, niin sille saatetaan tunnusta ihan suoraan, että joo, kyllähän minä olen syyllinen, I am guilty. Yleensä siinä sitten on vielä tämä mutta siinä perässä. Tästä meillä on tämmöinen esimerkki Charles Montag, ehkäpä rehellinen varas, hänet saatiin verekseltään kiinni murtautumisesta. Ja siinä hän sitten hyvin alussa jo tunnusti kyllä syyllisyytensä kaikkeen. I committed this burglary. Mutta hän haluaa, että mies, joka hänen kanssaan pidätettiin, pääsisi kuitenkin vapauteen. Not the man in the dog. he is innocent as an unborn child. Ja yrittää sitten koko oikeudenkäynnin ajan eri tarinoilla sitä nyt niin kuin vahvistaa, että hän oli, oli siellä, kyllä siellä oli toinen mies, mutta se nyt ei ollut sitten tämä mies. Valitettavaa tässä nyt vaan sitten on, että tämän oikeudenkäynnin lopuksi sitten poliisi ja vanginvartija tulivat antamaan todistuksensa siitä, että nämä kaksi miestä kyllä tunsivat hyvin toisensa. Tässä todennäköisesti nyt sitten oli tämmöinen tapaus, että kun toinen on valmis istumaan, niin hän ajatteli istua molempien puolesta tämän tuomion. Ja sitten kyllä molemmat lopun kaiken tässä kyseisessä syytekohdassa tuomittiin. Nämä on tämmöisiä, mitä me saadaan näillä digiaineistolla. Me voidaan katsella sitä suurta muutosta, kielipiirteiden muutosta. Me voidaan yhdistää sitä hyvin poikitieteellisesti siihen historialliseen ja sosiaaliseen kontekstiin, mutta myös se, että me päästään näin lähelle näitä yksittäisiä tapauksia. Että ei tarvitse vain arvioida sieltä, että katsotaan, että Aa, tämän sanan frekvenssi nyt nousee, mitä tämä tarkoittaa, sen pääsee ihan kiinni ja näkee aina siinä kontekstissa. Tässä nyt oli tämä. Jos tulee jotain kysymyksiä, niin nyt saa esittää.